Kalahalla oikein hyvää iltaa rakkaat turkulaiset ja myöskin kauempaa tulleet elokuvan ystävät. Lämpimästi tervetuloa tänne HK-areenalle uusimman Barents-elokuvan Pahan suudelman ensi-iltaan. Hyvää iltaa. Watson. Toivotan teille kaikki tervetulleeksi myös tämän jälkeen kulttuuripääkaupunkivuoden avajaisjuhlaan, jonka juhlimme lauantaina 15. päivä tammikuuta. Sieltä tuleekin koko joukko ensimmäisenä pääreittelijänä Antti Reini, Antti Onnismaa, Anu Sinisalo ja sitten Ville ja Mikko Nousiainen. Ja ilman loistava tapoja vielä kerran. Kysymys etsivä Jussi Varesta neljästä seuraavassa Vares-elokuvassa ja niitä on kuvattu täällä Turussa. Voit pyytää apuvoimia täältä takaa, jos haluat. Muuttuuko yksityisetsivä Vareksen persona tai ihminen jollain tavalla näiden neljän elokuvan varalta? Mä uskon, että Jussi persona muuttuu mihinkään, mutta se jalostuu vahvasti moneen eri suuntaan. Tulemaan Turkuun kulttuurikaupunkina tai Turun kulttuuritarjota viettämään vapaa-aikaa. No vapaa-aikaa nyt ei hirveästi ollut, että kyllä mä kerran kävin apteekissa. Mä kuulin, mä en päässyt sinne kuvaukseen, mutta siellä mä kävin kerran kokeilin, että minkälainen paikka se on. No, miltä vaikutti? Oliko elokuvien eroja? Kyllä, ehdottomasti se on hieman vaikuttaa, että siellä kannattaa turkulaisina vaalia. Kyllä. Entäs Mikko? Minkälaisista tunnelmista vietettiin kuvaukset hetkellä tai sitä vapaa-aikaa? Tai löytyykö Turussa joku sellainen lempiasia tai lempipaikka? Voi sanoa, että ei. Löytyy, mutta siis Turussa on niin paljon hyviä ystäviä mulla, että se on varmaan parasta ollut tässä. Tuloa. Ihan yleisesti, millaista Vares-elokuvien tekeminen on ollut viime vuoden 2010 vuoden aikana Turussa? Älyttömän helppoa meidän, koska me oltiin käytännössä suunnilleen ryhmästä yli 6-8 kuukautta asun täällä. Ja kukaan ei lähtenyt karkuun, kaikki tykkäs olla täällä ja kysymys on uudestaan, niin se on sellainen hyvä merkki. Mutta myös siis meitä ilahdutti tietenkin se, että kuinka moni turkulainen oli mukana elokuvan teossa avustajina tai jollain muulla tavalla, että päästiin koskettamaan monen turkulaisen elämään. Thank you.